No niin, aloitetaan kuljettajaesittely ja aloitetaan viimeisestä mukaan pääseestä kuljettajasta. Eli lajittelujen jälkeen sijalla 32, kuljettaja numero 77, Tomi Kuikka. Numero 59, Juho Piri. Numero 96, Jani Kiviranta. Numero 74, Erik Verronen. Numero 55, Niklas Wiik. Numero 68, Tommi Revonniemi. Sitten siellä 26, 136, numero Tero Lahnakoski. Numero 555, Sami Tammi. Numero 44, Dennis Häggblom. Numero 94, Joni Kristeri Helsten. Numero 47, Jiri Haapala. Numero 92, Olli Koskela. Numero 29, Teemu Järvenpää. Numero 28, Niko Pesonen. Numero 9, Kimmo Viinikangas. Ja 16 suoriutui numero 27 pisteitä 77, Timo Tolppanen. Numero 320, Mercedes on varikolla, musta savu on varikolla, mutta Teemu Peltola on paikan päällä. Ja Teemu on kyydin ottanut siellä 14 suorittaneelta kuljettajalta. Hänen numero on 99 ja nimi on Toni Ojatalo. Numero 16, Jussi Laitinen. Numero 6, Jonathan Hast. Numero 34, Matti Haapala. Ehdottomasti eilisen päivän kovimpia yllättäjiä. Kymmenenneksi numerolla 67, pisteitä 84, Petri Vinkka. Numero 38, Juha Pöytälaakso. Siellä autoa asennellaan, mutta pitäisi saada kuntoon. Ja lajittelussa kahdeksanneksi suoritti hallitseva Suomen mestari S1. Numero 13, pisteitä 86, Lauri Heinonen. Hallitseva SM-hopeamies, numero 46, Mika Keskikorpi. Numero 36, Oliver Randalu. Ja viidenneksi, toinen päivän yllättäjistä, numero 22, pisteitä 89, Niklas Jokinen. Siellä 4, numero 69, Kalle Rovanperä. Ja kolmanneksi eilen suoriutui vieraamme Virosta numero 88, Mikke Norman Tults. Numero 86, Henry Haanpää. Ja eilisen lajittelun ykköseksi, ja nyt tässä vaiheessa julkaistaan pikku bonus. Eilisen lajittelun ykkönen kuittaa Snowcrossi Suomen mestarilta shekin, jota hän nyt ei ole maksanut, mutta hän sen esittää. 1000 euroa, lajittelun ykkönen eilen, numero 200, pisteitä 96, Juha Rintanen! Ja näin meillä on ensimmäinen pari top 32 vaiheessa valmis, kello näyttää tarpeeksi, joten kilpailutapahtumien johtaja antaa luvan ensimmäisen pari ensimmäiseen vetoon. Ja kuten nyt ihmiset ehkä muistatte, tiedätte, ajatus on se, että mennään ensin lajittelussa paremmin suorittanut edellä ja sitten sen jälkeen huonommin suorittanut edellä. Ja lajittelu ykkönen nyt menee edellä ja lajittelu 3-2 yrittää seurata mahdollisimman lähellä.
Kuikanlainen vauhti riitä. Sen jälkeen Kuikka osuu myös muuriin tuossa kolmas klipin kohdalla. Ja Rintasen Juha menee menojaan suorituksensa loppuun. Onko Kuikalla jotain ongelmia? Kyllä on ongelmia. Vetoakseli hänellä poikki, joka tarkoittaa sitä, että hän keskeyttää. Ja Juha Rintanen nyt sitten jatkaa. Nyt tulee lajittelussa heikommin suorittanut Tammi edellä. Ja Heinonen seuraa. Vähän menee Tammella leveäksi linja kakkosklipillä. Heinonen tulee lähellä, mutta nyt on paljon jouheamman näköinen tämä puolenvaihto kolmas. Oi! Sehän kolahti oikein huolella. Nyt sitten tuomaristo katsoo. Ja näyttäisikö siellä, että siellä palaa jopa tällä hetkellä. Mikä siinä on tilanne? Ja lähtölupa on annettu tälle parivaljakolle. Tuukka Kukkonen heilauttaa käsiä ja pistää parivaljakon liikkeelle. Pöytälaakso edellä, mutta Dennis tulee kyllä lähelle. Ja sitten sieltä kuusi aidan takaa kolmos klipille. Ja Pöytälaakso näyttää jälleen, miten sinne muurille pitää mennä. Riittävän ajoissa auto ulos tuo kolmos klipin jälkeen. Ja sieltä sitten nelos klipille. Nelos-vitos klippi ja kutos klipin kautta suoritus loppuu. He ovat valmiina, joten lähtölupa annetaan toisinpäin menemiseen. Kukkonen näyttää peukkoa ja kuskit kuittaa. Häggblom edellä, Pöytälaakso seuraa. Ja Pöytälaaksohan tunnetusti seuraa lähellä. Nyt sitten tullaan kolmas klipille. Ja siinä pitää mennä riittävän leveää linjaa. Dennis ei nyt aivan pääse tuota muurivierustaa seuraamaan. Ja siitä sitten... Jahas, ja lopussa osuminen. Nyt sitten tuomaristo katsoo, että mitä siinä tapahtuu. Juha Pöytälaakso jatkaa. Dennis oli tuossa haastattelussakin sanonut sen, että hänellä auto pätkäsi tuossa viimeisessä mutkassa. Ja nyt on pari valmiina, tuomaristo valmiina, toivottavasti yleisö valmiina. Ja nyt mennään. Roma Perä-Verronen. Kalle menee edellä. Hyvä leveä linja, niin kuin tuomarista tuossa kolmosklipin kohdalla vaatiikin. Ja katsokaa, tässä Kalle tulee riittävän ajoissa ulos. Ja nelosboksi suuntaan on silloin paljon helpompi osua. Ja vitosboksi menee mua siihen hyvin verran, että tulee vähän sisempää linjaa. Ja pääsee suht lähelle, mutta... Lähetetään uudestaan. Verronen edellä, Roman perä seuraa. Hienolla komealla kulmalla tulee Verronen ensimmäiseen klippiin, kuten myös toisesta hivenen menee leveäksi Verrosen linja. Ja sieltä sitten kohti kolmatta Rovaperä aivan ovessa kiinni. Ja tässä puolenvaihdossa antaa Rovaperä Verroselle tilaa. Ja nelosklipillä sitten ollaan jälleen lähellä. Nyt jää Verronen sitten aika paljon sisempää linjaa, mutta Rovaperä myös senkin katsoo hienosti ja pysyy todella lähellä. Hienosti ajaa Verronen huomattavasti vähemmillä hevosvoimilla, mutta kyllä Rovaperä ei ollut helppo seurattava, mutta kyllä Rovaperä aika kivasti seurasi. Kalle, montako kytkinpommia, kuinka hankala oli ajaa takana? Oli se yllättävän vaikeeta, mutta täytyy sanoa, että ihan kivaa se silti oli, että pystyi kuitenkin jotenkin tulee, että tuossa lopussa joutui vähän itseksiin takana taiteilleen viimeiselle vallille, mutta muuten ihan hauska. Siellä oli rallimies vastassa ja hienosti takana tajusit, sä vähän oijoit, mutta olit koko ajan siinä lähellä. Joo, chase meni hyvin, mutta liidi ei ollut kyllä tyytyväinen yhtään. Joo, mitäs onko sulla jotain moottoriurheilutaustaa vai mistä tää tulee, että sä ajat näin hienosti? Simulaattorilla on ajanut, mutta en oikealla autolla pahemmin. Ja tästä parista on voittaja löytynyt ja se voittaja on Kalle Rovaperä! Jos vaikka edessä on kuljettaja, joka on selkeästi hitaampi, jopa pystyy perässä edes pienellä korjausliikkeellä tai räpiköinnillä pysymään lähellä, niin Kallehan teki juuri sen, mitä pyydettiin. Seuraava pari sitten radalle, lajittelu kakkonen, Henri Haapaa ja lajittelu 31. Juho Piri. Piri tulee lähelle.
Hapa menee edellä hyvin ja edellä ajama auto pitäisi suorittaa lajittelukaltainen. Ajo, Piri on lähellä kyllä, mutta tuossakin kohdassa pitkä matka aivan suoraan. Ja niin paljon sisempänä linja, että vaikka Piri lähellä oli, niin kyllä Haapaa minun silmään tässä vedossa selkeästi paremmin ajoi. Ja lähtölupa annettu. Piri edellä, Haapaa seuraa. Ja hyvän näköisesti mennään. Ja kyllä Piri pistää ihan kaiken liikoon Haapaata vastaan. Mutta tässä mutkassa esimerkiksi oli selkeä se, että Haapaa ei suoristunut. Haapaa ei suoristunut tänne kutosklipille mentäessä, mutta nyt tuomaristo käsittelee. Kaukonen haastattelee. Henri, miltä se tuntui? Hyvin meni omasta mielestä edessä ja perässä. Se on näyttikö siltä, että sulla on tällainen pikku boosteri ja se on valtamerilaiva toi Juho? Kyllä se siinä siltä vähän tuntuu. Tiedätkö sen laulun Laineet ne keinuttavat laivaa? Suurin piirtein joo. Siltä se vähän näyttää? No, on yritetty pehmosta alusta ja on ilmeisesti. Kyllä se on löytynyt. Ja tästä parista jatkaa Henri Haapaa. Teemu Peltola, Kimmo Viinikangas. Mutta niin myös rikkoi Viinikangas moottorissa viime viikonloppuna. Mutta katsotaan tää veto, puhutaan siinä välissä enemmän sitten moottoreista. Kyllä on kunnossa avukoneita kaksi kappaletta tässä kohdassa radalla. Peltola hienoa leveä linja. Aika maukas ja se mikä tässä parissa on maukasta, niin on vähän erilaista moottoriratkaisua. On dieselmoottori ja boxermoottori ja niitä ei kyllä juuri tällä hetkellä kellään muulla ole. Nyt Viinikangas edellä ja Peltola seuraa. Ja Peltola seuraa lähellä. Täällä sitten edellä ajava pitää ottaa riittävän leveä linja, jotta seuraavalle jää tilaa. Se tila annetaan. Nyt sitten muurin viereen mennään. Ja vähän samalla lailla mennään jälleen muurille. Ei riittävän ajoissa sisään. Ja keiloja taas lentää, kun mennään leveää linjaa. Hyvän näköinen veto! Hienon näköinen veto nyt sitten tuomaristolle käsiteltävää. Ja Kimmo Viinikanka, auto palaa täällä, ei ole iso palo, mutta pikkusen, se oli pikku tuhnaus sinne. Mikä Kimmo palo? Vähän öljyä tuolla termotekin päällä, no vakava tilanne. No vakavaa, öljyä termotekin päällä. Oho, pikku show suihkasu. Joo, auto toimii. Joo, siinäpä kommentit. Ja kiva on. On, totta kai. Ja kiitos vielä eilisestä kyydistä. Ei mitään, ole hyvä. No ihan kiva. Vähän taisi ojeta tuossa perässä. Tai semmonen pikkunen suora ajo oli ainakin Teemu perässä. Että. Ja edelläkin olisi voinut vähän leviämpää ajaa, mutta en tiedä miten Teemu tuli. En tiedä yhtään. Mennään jännittämään seuraavaksi. Joo, kyllä. Ja tästä parista jatkoon. Teemu Peltola! Jees, saa lähettää. Komento kuuluu vierestä, joten autot liikkeelle. Mika Keskikorpi, Tero Lahnakoski. Ja kaksi kappaletta bemareita menee ja aika raikkaan näköisesti laulaa kyllä molemmat. Ja myös raikkaa kuuloisesti. Mun silmää Keskikorpi edellä ajassa vetää hyvin lähelle 90 pisteen suoritusta. Sitten
sitten toisinpäin. Autot ilmeisesti valmiina, tuomaristo valmiina ja lähtö lupaa sitten. Tero Lahnakoski edellä, Mika Keskikorpi seuraa. Ja ensimmäisessä vedossa kyllä Keskikorpi vei aika selkeästi. Meni kovalla kulmalla, kovalla vauhilla ja hyvällä ajolinjalla. Nyt sitten vaan pitää myös hyvin suorittaa seuratessa. Kakkosklippi menee leveäksi molemmilta, tuo sisäklippi. Kolmasen kohdalla sitten omat haasteet molemmilla. Ja nyt Lahnakoski pyörähtää. Ja tämä homma on hyvin selkeä, mutta Kaukonen pysäyttää kuljettajat siihen ja ottaa vähän haastattelua kumminkin. No niin, otetaan täältä mies pidemmässä tukassa ja permanentissa. Mika Keskikorpi, mites auto toimii? No nyt saatiin, eli tänne niin meidän säätäjä tuli paikalle, niin se pikkusen laittoi sinne vähän erilaista seosta, niin nyt se rupeaa rokkaan paljon paremmin. Aina nyt oli, että kun kaksi vetua noin nopea putkea ja lämmin päivä, niin imulämmöt on se melkein 100 asteeseen. Että vähän tuossa hirvitti, kun mä kahtoin tuossa lopussa näitä. Nyt on jo sen verran punaista tuolla näytössä, että pitää varmaan näitä kohta nostelee, mutta onneksi vein kuitenkin loppu. Että vähän tuossa mennessä semmoista pientä piruettia tulla, että kun mä näitä Tero oli siinä eessä ja mietin, että jatkanko loppuun, ja sitten muistin vaan sen, että kun tuossa on tuo risteys alue, että ei varmaan kannata jatkaa loppuun enää. Tero, hei, hieno veto ollut. Siinä pieni, mitä tapahtui? Kevätjuhlaliikkeitä, omat kädet ja vatasen jalat. Sä yritit mennä sinne? Mä yritin. En mä oo ennemmin vielä spinnannut, mutta nyt mä spinnasin. Se löytyy aina rajat jostain. Joo, kyllä. Ja tästä parista jatkoon Mika Keskikorpi. Matti ja Jiri. Haapala. Ei ainakaan tuomaristo kautta kilpailujohdon tietojen mukaan sen suurempaa sukua, mutta Matti edellä, Jiri seuraa. Ihan hyvän näköisesti menee. Molemmat on ensimmäistä kertaa näin isoissa kinkereissä mukana. Hivenen jää Jiri sitten kauas muurista. Korjausliikettä sitten muurin vieressä Matilla. Ja viimeisen muurin viereen Matti ottaa pari osumaa valliin ja aika napakasti takapää vaihtaa muotoa, mutta nyt tullaan toisinpäin. Jiri edellä, Matti seuraa. Ihan hyvän näköisesti mennään. Hienon näköisesti tullaan. Jiri Haapala, aivan uusi auto. Matti Haapala historiaa en oikein tiedä, mutta uusia tekijöitä tällä tasolla. Nyt Matti Haapala pyörähtää ja nyt lähtee jo takaluukkukin matkaan. Ja Jiri Haapala suorittaa suorituksen loppuun. Joo, tosiaan mietitte, että minkä takia mies pomppi noin paljon 3-2 voitosta, mutta Jiri Haapalalla on ollut tuskien taivaalla saada SM-oikeus, ja tämä tulos, jos se nyt on niin, että jos menee 16, niin Jiri Haapala saa luvan tulla SM-osakilpailuihin, eikös näin on? Näin se vissiin. Uhkailtu on tuolta AKK:n puolesta, että jos Pro-kilpailussa 50% parhaan joukossa menestyy, niin paikka on meidän. Tämä oli meidän voitto tästä eteenpäin. Ilmeisesti Randalu tulee nyt sitten vastaan, mutta ei me nostelemaan lähdetä. Käsiä yhteen, väki! Näin, kiitoksia. Täältä ei sitten niin iloinen mies, mutta tämä on sun tapa kiittää Jonelia maalauksesta. Joo, kyllä meidän yhteistyö jatkuu. Se on totta, mutta et tullut myöskään nostelemaan. Ei. Meille oli voitto, että me päästiin ajaa tänä päivänä. Olen tyytyväinen, ei voi muuta sanoa. Kyllä niinku oli mukava ajaa. Se on vähän ohjaus jäi vähän jumiin, jäi sillä ei enää mitään voi siinä vaiheessa. Sitten jäi jumiin ohjaus ja ei päästy perään enää. Sitten se pyörähti. Sä oot aika monisanainen mies tänään. No, ja illalla vielä enempi. Saunotaan illalla. Näin tehdään. Jes, Leiska, kerros meille. Joo, kyllä se näin menee. Tästä parista jatkoon Jiri Haapala. Ja näin liikkeelle top 16 vaihe.
Juha Rintanen, Timo Tolppanen. Tolppanen ensimmäistä kertaa nyt tänään sitten kilpaa ajamassa. Hän meni ensimmäisellä kierroksella vapaamatkalla liikkeelle. Ja suoraan sitten lajittelu ykkönen vastaan. Vähän menee ulapua linja. Rintanen ottaa valliosuman oikein huolella. Nyt sitten tuomaristo käy tuo homman lävitse. Ja nyt on romua radan varrella, nyt vähän siivoilla. Hohoja! Ensimmäisen parin toisinpäin ajaminen. Timo Tolppanen edellä, Juha Rintanen seuraa. Rintanenhän teki edellä ajaessaan paha virheen. Nyt sitten katsotaan, miten tuomaristo tuo näkee, kun on tämä toinen veto menty. Tolppanen vetää muuria hipoen. Nyt osutaan, nyt en nähnyt yhtään, toivottavasti tuomaristo näki. Nyt kolahti aika huolella ja eiköhän sinne tarvita taas apuja. Hinausautoa tarvitaan. Siellä on Tolppasella takatukivarret kyllä mennyt jollain tavalla. Tästä parista jatkaa Juha Rintanen. Lauri Heinonen, Juha Pöytälaakso. SM.1, SM.2 tällä hetkellä, tällä kaudella. Ja kävivät oikein Latviasta ajamassa Driftmastersiakin ja sielläkin ajavat keskenään vastakkain. Siellä vei Pöytälaakso. SM-pisteessä tällä hetkellä Heinonen on viejän paikalla. Nyt katsotaan sitten kumpi vie Venetsian driftingissä. Ja lähtölupa on annettu. Heinonen edellä, Pöytälaakso seuraa. Ja Pöytälaakso tulee kolmella renkaalla. Ja tässä on sitten nopealla otanalla tämän hetken Suomen huippujen driftingiä. Nyt menee Pöytälaakso tämä viimeisen mutka sitten vähän sisempää linjaa, mutta onko liian paljon? Kyllä ei ole tänä päivänä tämän paremmin ajettu, mutta toisaalta oli aika helppoa arvata, että nämä kaksi se tekevät. Saa lähettää, komento kuuluu vierestä. Nyt laitetaan Pöytälaakso edelleen ja Heinonen seuraamaan. Ja nyt on sitten Heinosella haastetta pysyä perässä. Veikkaan näin. Ja jälleen tullaan kolmella renkaalla. Eikä mitään haastetta ole. Ahnehtiiko nyt vähän Heinonen, eikä mitään. Jälleen ollaan vieressä. Joo, ei tässä ole paljon muuta kuin katsotaan vaan ja nautitaan. Huhhuja! Tämä hetken Suomen kaksi kovinta drifting kuskia tässä vaiheessa. Joo, otetaan täältä Juha ensimmäisenä haastattelu. Montako kertaa kopsahtelitte? Kyllä siinä muutaman puoli ja toisin. Miltä tuntuu ajan Lauri vasta? On tää säälittävää, että te olette, tai siis no rumasti sanottu säälittävää, vaan ikävää, että tollasia vetoja top 16. No ei, se on pelihenki ja toinen on laitellut huonommin ja sieltähän se aina määräytyy sitten, että ei se tota niin kato. Mut siinä oli nyt kaikki pelissä. Joo, kyllä mä kaikki yritin. Saatiin auto jotenkuten kuntoon ja ihan hyvin pysty vetämään. Että. Oli tosi makea vetääkö. Harmi kun ollaan top 16. Joo, me tosi juteltiinkin, että on todella ikävää. Juhankaan on mukavaa ajaa. Siellä on vähän enemmän pitoa, mutta se ajaa hyvää liidiä nyt. Joo, tosi hienoa ajaa aina Juhankaan. Että oli hauska vetää. Että kävi miten kävi, niin hieno vetää. Ville! Sä oot tyytyväinen, yleisö on tyytyväinen ja mä oon tyytyväinen. One more time! Kyllä ei tästä eroa löydy, pistetään jätkät uudestaan ajamaan. Ja nyt ollaan lähellä, Pöytälaakso jo menee ennen entriä jo tuohon niinku ovelle. Ja nyt ei enää lähempänä voi olla. Katsokaa tätä suorittamista! Lauri Heinonen, Juha Pöytälaakso!
Voi voi että! Tässä maassa suomalaisten kuskien ajamista vaan paljon parempaa voi olla. Huh! Molemmat ovat kaksinkertaisia Suomen mestareita, Lauri Heinonen heistä hallitseva. Ja molemmat ovat kiinni vielä jollain tasolla kolmannesta Suomen mestaruudesta. Heinonen saa osuman entrin jälkeen pöytälaaksoon. Ja se todennäköisesti katsotaan Heinosen virheeksi. Ja nyt menee pöytälaakso viimeisen päälle hienosti muurille. Tästä parista jatkoon Juha Pöytälaakso. Jees! Sitten mennään Rovaperä. Järvenpää. Renkaat on lämmitetty, autot on ruudukossa ja tuomaristo on valmiina. Jahas! Hopsistalalla. Se oli nopeasti se veto valmis. Mä täällä nyt pienenä poikana vähän pyöri. Mitä Niko vääntynyt? Tää irti ja... Joo, iskatin yläpään poltti. Molemmat löysällä ja suoraan ja kiinni. Joo. Iskari yläpään, pultit auki ja kamperi oikeeks. Näin oli Nikon, eli auton omistajan mielipide. Ja nyt laitetaan liikkeelle. Teemu Järvenpää. Kalle Rovanperä. Ja hyvin menee Järvenpää edellä. Mutta kyllä tulee Rovanperäkin lähellä. Ois pitänyt Järvenpää päästää vaan pidemmälle lähemmäs muuria. Vähän säästeli. Ja jäi sitten nelos-vitosalueella vähän vajaaksi. Hieno veto molemmilta. Ja autot Ville luo ja Ville haastattelee. Teemu, ekas vedos vähän yritystä liikaa. Mites tää toinen? Oli sitten ohjauksessa jotain ihan pirun kankea, ei uskaltanut enää luottaa kunnolla. Joo, se on täällä vähän vaikea, kun pitää betonilla olla, niin jos et sä luota keula. Joo, kyllä se näin on. Pyörä vinoo kamperisäädöstä, mutta onneksi oli pieni fiksi, niin kunto. Ja tulos on löytynyt, tästä parista jatkaa Kalle Rovanperä! Henri Haapaa, Teemu Peltola. Leveää näyttävää linjaa menee Haapaa ja Peltola kokeneena kuljettajana tulee lähellä, mutta ei ole Haapaa edellä ajossa mitään minun silmään sanottavaa. Peltola menee melkein vielä vähän syvemmälle sinne. Ja nyt viimeinen puolenvaisto. Peltola tulee kyllä hivenen erikoisella linjalla, mutta kyllä hoitaa hienosti. Mä olin ihan pommi varma, että nyt sattuu ja pahasti, mutta kyllä Teemulla kädet riitti tämänkin selvittämiseen, mutta hivenen on erikoinen linja ja täällä on vähän keilojen nostamista tarjolla. Peltola eteen, Haapaa seuraa. Joo. Voi veljet, mä sanon. Joo, Haapaa puskuria täällä keskellä rataa sit, jos joku tulee keräämään. Kuis Teemu suju? No, omat seissivetohan meni aivan pilalle, niin ajattelin, että otetaan nyt pykälä aggressiota tuohon liidiin ja katsotaan, tuleeko Henkka perässä. No, ammutetaan välillä. Kivet on löytynyt. Kuulemma. No ei se, sulla on ollut autoka vähän ongelmia. On ollut, nyt on niin. Viime viikonloppuna oli jo luottoa ja nyt on aina vaan enemmän, että... Kyllä se löytyy se vanha Henri sieltä. Joo, vähän kolistellaan välillä. Tästä parista jatkaa Henri Haapaa!
Komea suoritus Teemultakin, mutta se meni pitkälti siinä ekassa vedossa se Teemu homma, kun täräytettiin vähän tänne kutosklipille tultaessa seuratessa muureille. Niin. Mutta on mielenkiintoista nähdä. Haapaa jatkaa top 8 vaiheessa. Ja seuraava pari liikkeellä. Oliver Randalu, Jiri Haapala. Ja Randalulla on kyllä pikkasen enemmän pitoa ja menee sitten suhteen raikkaa karkuun. Nyt sitten pitkälle muurille tuleminen ja siinä mennään muurin raitaan ratsastaen. Ja vikalle muurille. Nyt pisti Randalu ihan kohtuullisen näytön tuohon eteen. Ja sama pari laitetaan toisinpäin liikkeelle. Jiri Haapala edellä, Oliver Randalu seuraa. Ja nyt on Randalulle tietysti omat haasteensa. Hänellä on aika paljon nopeampi auto. Haapala laittaa kyllä kaiken likoon. Kumpikaan ei tuonne pitkälle muurille mene. Nyt pyörähtää Haapala väkisin. Jiri tuli ja teki kaiken. Takapuskuri on jossain ja etupuskuri on auton alla. Joo, siinä sitten viimeisellä hetkellä, kun Jiri sitten lopetti ja pikku liikahdus eteenpäin, niin se etupuskuri pyörähti sinne auto alle, mutta ei se mitään. Hotpitillä on toi hyvä puoli, että on tunkki tarjolla, niin saadaan se puskuri kaivettua tai se puskuri osat, mutta ilmeisesti se kokonaisuudessaan tuotiin. Jiri, oliko siinä sellainen spinnaus? Osu betoni. Ai osu betoni, missä osu betoni? Tossa. Joo, ja sen jälkeen lähti pyörähtämään, oliko näin? En viittinyt sitten nostaa, että olen Randalu varmaan tuupannut mun kyljestä läpi, niin totesin, että pidetään sitten lappu lattias loppuun asti ja keilattiin näköjään yksi tötsäkin sitten vielä kirsikkona kaupunkun päällä, mutta ollaan tosi tyytyväisiä tähän viikonloppuun. Saatiin se, mitä tultiin hakemaan ja ei siinä. Ihan mahtava puitteet ja kiitos koko yleisölle mun puolesta ja tiimin puolesta. Kiitos Jiri. Okay, Oliver. What do you think? You go? Top 8. I think so, because he spun out and he made a mistake, so probably. Yeah, you come to Finland and take our monies. Well, you know everyone wants to win, so yeah, we will try our best. Yeah, it's good that you are here, because I love it. Thank you very much. Yeah, okay Leiska. Okei, okay, yes, thank you, Ville. Joo, tästä parista jatkoon Oliver Randalu. Ja Randalu kohtaa seuraavalla kierroksella Mikkel Norman Tultsin. Joten molemmat viralaiset ei lähde rahoja jakamaan. Seuraava kierros on top 8 kierros. Ensimmäisessä parissa kohtaavat Juha Rintanen, Juha Pöytälaakso. Toinen pari, Kalle Rovaperä, Niklas Jokinen. Kolmas pari, Henri Haapää, Mika Keskikorpi ja top 8 viimeinen pari todellakin Mikkel, Norma Tults, Oliver Randalu. Juha vastaa Juha, Rintanen Pöytälaakso, viime viikon lopulta uusinta. Viime viikon lopulta oltiin top 4 vastakkain, nyt top 8. Voi että, katsokaa nyt tätä menoa. Siinä on tämän maan 2 ehkä nopeinta drifting-autoa. Ja Rintanen jollain keinolla tuolla kuusiaidan takana ottaa vähän kaulaa Pöytälaaksoon nähden. Ja yrittää ja meneekin hivenen karkuun. Ja täällä sitten viimeisen muurin eteen. Nyt pisti lajittelu ykkönen Rintanen taas semmoisen mun mielestä reilu 90 pisteen suorituksen. Tuomaristo valmis, joten lähtölupa annetaan. Laitetaan Pöytälaakso Rintanen pari toisinpäin liikkeelle. Ja sisällä mennään jälleen kakkosklipillä. Molemmat kuskit. Rintanen tulee paljon lähempänä Pöytälaaksoa.
Ja nyt sitten pitkälle muurille. Edelleen tullaan lähekkäin. Ja viimeiselle muurille sitten huhujakkaa. Joo, otetaan täältä ekana Pöytälaakso. Näyttikö se mun silmiin vai oliko se vähän liukas nyt? Sen jälkeen kun Denniksen 3-2 kolaroitiin, niin tämähän meni aika pahoin ja ei sitä olla saatu niinku hyväksi. Se on ollut liukas nyt koko kaavion. Että, ja Rintanen on nopein kuski täällä, niin ei mitään sauma. Siellä ei paljon painetta oo? Ei siellä hirveesti. Vähän sen kumminkin. Ammatti silmällä niin alle 0,8. Sitä luokkaa joo. Rintasenhan mekaanikot ei antanut mun kattoa edes sen rengaspaineita, ne heti laitto piilo. No niin, miltä näytti? Hyvältä, joo. Nyt toimii. Onneksi kolareiden jälkeen saatiin pyöränkulmat sen verran kohille, että se oli ihan normaali ajaa, niin pystyi ajaa ihan normivedon. Nyt oli vähän rupeaa rauhoittumaan pikkuhiljaa. Näyttääkö jo siltä, että äijä meinaa ottaa toisen voito? Sitä yritetään, mutta täällä on tietysti pari muutakin vielä yrittämästä samaa, mutta katsotaan ensin tää veto, miten tuomarit sanoo. No, mehän sitten katsotaan, kun herra niin haluaa. Kyllä, tästä parista jatkaa Juha Rintanen. Ja tää on nimenomaan oikeastaan just niitä, okei, virheet on molemmilla selkeitä, mutta samanlaisia toisiaan kumoavia ja kumminkin aika pikkusia. Ei mitään superisoja mokia, ei mitään spinnauksia, ei mitään tämmösiä. Tää on se, mitä me halutaan nähdä. Tosi nättiä chasea molemmin puolin. Kalle Rovaperä, Niklas Jokinen! Ja nyt ei mennä liian sisällä kakkosklipillä. Ja Kalle näyttää taas, miten tonne nelosklipille pitää mennä. Kuten myös näyttää vitosen. Ja menee myös sinne viimeiselle muurille. Kyllä Jokisen Niklas seuraa hienosti. Kalle Rovanperä vetää edellä todella hienosti, mutta kyllä Jokinen tulee liikelle. Laitetaan Niklas Jokinen edellä ja Kalle Rovanperä sitten seuraa. Lajittelu nelonen, lajittelu vitonen. Hienon näköisesti menee molemmat. On Rovanperä lähellä, mutta kyllä Jokinenkin edellä pistää. Niklas Jokinen ajaa selkeästi elämänsä suoritusta. Antako siinä pikkasen Rovanperä vauhtia, sitä en tiedä. Mutta lähellä käydään. Voi että! Huhhuh! Niklas Jokinen! Täällä pojat jo selittelee keskenään. Oliko siellä Kalle jotain actionia? Ei mitään ihmeellistä, että vähän tossa taisi olla Jokisella jotain ongelmaa, niin tultiin vähän lähelle, mutta ei mitään ihmeellistä. Että tuntui kyllä itsestä ainakin tosi hyvältä. No niin, hienolta alkaa näyttämään. Meinaatko ajella enemmänkin driftingiä tulevaisuudessa? Kyllä, näin on tarkoitus tehdä. Miltä se tuntuu ajaa rallimiestä vastaan? Kaikkeni annoin. Se alkoi näyttää hyvältä, hei. Sieltä löytyi se vanha Jokinen. Joo, laturin välillä temppuille, niin ohjaustehosti on vähän jäykkä. Niin joo, se sulla on kanssa se sähköhydraulinen. On joo. Se vaatii, että se lataa. Niin vaatii. Ei mitään, jännitetään tulosta sitten. Joo. Ja tästä parista jatkoon Kalle Rovanperä! Lajittelu kolmonen, Tults, Randalu. Ja varmasti on tuttu pari toisilleen. On Randalu aivan ovessa kiinni. Tässä sitten puolen vaihto. Ja jälleen Randalu syöksyy siihen oven viereen. Siinä pieni osuma molemmilla. Mutta ei se mitään, jatketaan uudestaan. Voi! Terve! Virolaisvieraat näyttää! Randalu edellä, Tult seuraa ja lähelle tulee Tult ja siinä osutaan. Ja nyt sitten tuomaristo katsoo se, että kumpi sen tekee. Siellä on Tultsilla yksi keila auton alla. Tult, something problem.
Yes, Westgate is open, and then if I put the gas, then no gas, and after that going straight, and that's it. Yeah, my ventilation doesn't work, so I'm starting to overheat, and I'm not sure what's gonna happen next. Okay, let's see. Tästä parista jatkaa Oliver Randalu. Henri Haapaa, Mika Keskikorpi. Laittelu kakkonen, laittelu seiska. Ja he ovat liikkeellä. Ja Henri Haapaa, tuttu tyyli. Full throttle. Ja hienosti menee molemmat kakkosklipin. Nyt tulee Keskikorpi oven viere. Menopäästä, mutta jättöpäässä sitten ihan ok. Ja viimeinen puolen vaihto. Ja vähän jää vajaaksi viimeiseltä muurilta. Moikka! Moikka! Ihan jees. Mika Keskikorpi, Henri Haapaa. Ja nyt vähän on Keskikorpi päässyt karkuun. Katsotaan, kolmos klipin kohdalla Haapaa osuu, mutta Keskikorpi vähän siitä välittää. Jatkaa menoa ja komeasti muurin viereen ratsastamaan. Yli Vieskan mies ja Vaasan mies seuraa. Ja Haapaa menee paljon sisempää linjaa tässä lopussa. Hoi, hoi! Mika, hei! Hannu oli siellä ihan, veli Hannu oli innoissa. Nyt alkaa suju. No seuraaminen oli ainakin aika hyvä. Liidissä pikkusen oli vähän semmoista haparointia, että katsotaan nyt miten käy. Toivotaan parasta, mutta kun ei näe kato itse ulkopuolelta vetoja, niin ei osaa sanoa, että miten se on oikein mennyt. Henkka, probleemeja. Toimiko moottori? Toimii, mutta Mika siinä empi jotain, niin mä vähän tökkäsin sitä. Katsoin vaan, että varret on suorana. Joo, mä pari kertaa katsoin, että sulla oli jotain tilannetta siinä itse asiassa. Tossa vähän Mika stumppas kyykkäsi jotain, kun piti lähteä kiihdyttämään, niin... No, katsotaan. Kyllä. Tuomaristohan katsoo videoilta, että näkee sieltä. Sieltä Mika on ollut homman nimi. Tutkitaankohan vielä vai hutkitaanko? Tästä parista jatkaa Henri Haapaa. Haapään liidiveto oli parempi ja tuo pieni kolahdus, mikä sitten Keskikorven liidivedossa oli, niin se katsottiin Keskikorven ajolinja virheeksi ja siksi Haapaa tuli, mutta se ei ratkaissut varsinaisesti. Kokonaisuus Henri Haapaalla parempi ja Haapaa jatkaa neljän joukkoa. Ja nyt olisi jäljellä top 4 vaihe. Juha Rintanen, Kalle Rovaperä, sitten Henri Haapaa, Oliver Randalu. Lajittelu ykkönen, lajittelu kakkonen, lajittelu nelonen ja lajittelu kutonen. Nyt olisi lähtövuorossa lajittelu ykkönen, Juha Rintanen ja lajittelu nelonen, Kalle Rovaperä. Ei Kalle Rovaperä paljon kovempaa vastusta voi saada tässä maassa. Ja täältä tullaan. Ja nyt menee hienosti. Kallella menee vähän sisällä tuo kakkosklippi, mutta lähelle tulee Rovaperä. Muurin ääre. Ja näin, Rintanen sitten pyörähtää. Vitosen jättöpäässä Juha Rintanen pyörähtää. Joo, nyt täällä sitten taas tuomariston puolelta kanssa käydään ja kilpailujohdon kautta kanssa ohjeistusta. Rintanen ei saa enää käyttää 5-minuuttista. Hän on käyttänyt 5-minuuttisen. Tässä kaaviovaiheessa Juha Rintanen keskeyttää. Kalle Rovaperä jatkaa finaaliin. Autot liikkeelle! Välierä toinen osio. Henri Haapaa, Oliver Randalu. Kaksi keltamusta. Nissan ja BMW. Kyllä menee hienon näköisesti Haapaa, mutta ei anna Randalu tilaa. Eikä pidäkään antaa. Ei ihan ehdi.
haapaa tuonne laatikkoon ajoissa. Ja Randall pyörähtää viimeisessä mutkassa. Keiloja vähän saadaan oikoa. Tuomaristo antaa lähtöluvan toisinpäin. Randall edellä, haapaa perässä ja sitten katsellaan hidastuksia. Ja kyllä tulee hienosti molemmat. Ja lähellä on haapaa. No nyt jää hivenen haapaa tässä puolenvaihdossa. Ja nyt sitten tuohon muurin viereen. Haapaa hiostaa. Ja voi että miten lähellä. Hui. Henri, äijä vei kaverin peilin. No, oli pakko ja lähellä, se tuli niin lähellä. Joo, siellä on peili. Peili oli maassa, mutta miltäs tuntui? Ei parasta, mutta oli helvetin makea ajaa kuitenkin. Nyt jännitetään, mihinkä se riittää. Kyllä. Ville, laita lippu pyöriin. One more time! One more time! Kyllä se näin tehdään. Haapaa Randallu laitetaan uusintaan. Ei tästä löydetty varmaa tilannetta, niin silloin on parempi. Ei ollut selkeästi parempaa. Nyt jatketaan. Otetaan uusinta veto, eikä päästä jatkaa. Laitetaan autot liikkeelle ja kohta me se nähdään, mikä on tilanne. Haapaa edellä, Randallu seuraa. Hyvin näyttää nyt laulava. Todella sisälinja menee Randall kakkosklipin, mutta hän on seuraava auto, se ei ole niin justiinsa. Haapaa menee edellä. Ja nyt Randallulla pätkii. Nyt se ilmeisesti tulee vastaan, se mitä tuossa kuunneltiin jo Burniksessa. Ja Haapaa vetää edessä ihan sievän vedon. Ja Oliver Randallu ei osallistu One More Timein toiseen osioon, joka tarkoittaa sitä, että Henri Haapaa finaaliin Kalle Rovanperää vastaan. Täällä nyt kysellään Rintaselta, että ajaako Rintanen, ja Rintanen ajaa, elikkä... Joo, elikkä nyt olisi pronssifinaalin aika. Juha Rintanen, Oliver Randallu pitäisi kutsua viivalle, se on niinku homman nimi. Kyllä, se siltä vaikuttaa. Siellä Ville kirjavassa paidassaan on. Ei toi hyvältä näytä toi Randallun meno, mutta... Ja nyt siellä taitaa olla öljyt jo maassa. Onneksi Burnisboxilla. Asko siellä pyörii alla. Kyllä sieltä sellainen viesti tulee, että öljyä radalla, joka tarkoittaa sitä, että pronssifinaalia ei ajeta. Tähän kohtaan otetaan, kun siivotaan tuota Burnisboxia, niin otetaan Juha Rintaselle, annetaan tämmönen show-henkinen näytöpaikka tähän. Lajittelu ykkönen, hän on nyt varmistanut itselleen sijoituksen tässä osakilpailussa sijaan 3. No niin, Ville, käy kysy kuulumisen. Miltä se nyt tuntuu? Ajamallahan olisi ollut kivempaa. Olisi ollut kivempaa. Tämmös tänään taso on ollut niin saakelin kova, että ei se auta mitään muuta kuin niellä tappiot tällä kertaa. Tuliko yllärinä, että siellä on Henri Haapaa ja Kalle Rovanperä finaalis? Tulee hyvä finaali. Kyllä molemmat ajoivat ihan saakeli hienosti. Kyllä, aika varmaan suorittamista ollut tänään molemmilla. On kyllä. Nyt meillä oltaisiin valmiita. Kuskit on viivalla. Burnikset tehtiin väärässä järjestyksessä, mutta ei se mitään. Ei nyt mainita siitä sen enempää. Lajittelu kakkonen Henri Haapaa, lajittelu nelonen Kalle Rovanperä.
Lähelle tulee muurin takana. Nyt jäädään nelosklipillä vähän kauas. Vitoselle menee ihan hyvin, kuten myös vitosen jättöpäässä. Ja kutosklipin Haapaa mielestäni hoitaa ihan hyvin, mutta on se Kalle lähellä. Huhhuh. Tai siis lähtölupa annetaan ja Kukkonen heidät lähettää. Onko tämä päivä viimeinen veto? Kovaa menee Kalle edellä, mutta kyllä Henkka sinne lähistölle tulee, mutta... Ja vähän takanurkkaa hierotaan muuriin. Huijaa! Voittajan pojat löytynyt. Ei tarvi enää veivata uudestaan. Miltä se tuntui, Kalle? Tuntui kyllä hyvältä. Oli makea vetää Henkan perässä, kun tietää, että on kaasu pohjassa varmasti, niin saa vaan nautiskella niin sanotusti. Ja katsotaan, miten kävi. Hyvin oli pito löytynyt myöskin sun auto. Joo, ei me sille mitään tehty. Mä vaan yritin löytää sitä vähän itse, mutta hyvin toimii auto, niin kiitos Nikolle lainasta. No niin. Ja mites Henri? Finaalissa aika huima. Kyllä, fiilis on hyvä, mutta nyt tuossa Randaluun vastaan tuli imuilma, lämpöanturi meni mykäksi, niin ei se meinannut oikein syttyä tuossa enää sitten. Joutui potkiin ihan hirveästi. Joo. Ikäviä tollaset. Kyllä mä uskon, että Kalle vei tänään, että nyt kyllä tuli sen verran virheitä itselle siihen sen takia. Niin, vaikka me tuolla heitettiin vitsiä, ettei Kalle saa voittaa, kun autourheiluystävät ryhmässä heti haukutaan kaikki driftikimiehet, niin sä olit viimeinen valttikortti ja sit se anturiko. Niin, kyllä. Mut Kalle mitä itse käydä siellä sanoi, että driftingin on hyvää hommaa. 1500 euron shekki, kolmas sija tänään. Lajittelu ykkönen sieltä tonni ja toinen 1,5 tonni. Kolmos sijasta Juha Rintanen. Kilpailuvoittaja Kalle Rovanperä. Oli ihan todella hauskaa pitkästä aikaa ja tää laji kehittyy koko ajan, niin tää menee vaan tiukemmaksi ja tiukemmaksi. Niin on todella kiva kyllä ajaa. Venezia Drifting, Leiska ja kaikki muut kiittää. Tää oli tässä. Ensi vuoteen turvallista kotimatkaa. Mikäli ette ole menossa kotiin, niin turvallista matkaa, mihin ikinä olette menossa. Moi moi!